Moikka moi, hyvät katsojat ja tilaajat. Floorball Made Simple, Jouni Juurila tässä taas morjesta. Ja tänään me tehdään suomenkielinen versio tästä videosta, joka julkaistiin jo englanninkielisenä versiona, eli kuinka valmennetaan 9-11-vuotiaita. Edellisessä videossa, joka käsitteli lasten ja erityisesti pienten lasten valmentamista, käsiteltiin, miten valmennetaan 5-8-vuotiaita, niin nyt mennään napsun verran eteenpäin ja esitellään seuraava ikäluokka 9-11-vuotiaat lapset. Video soveltuu erityisesti salibändijoukkueiden valmentajille, mutta myöskin muihin lajeihin, jääkiekko, koripallo, jalkapallo. Kannattaa tsekata, saattaa tulla hyviä vinkkejä ja videon lopussa käydään läpi harjoitusesimerkkejä ja harjoitesuosituksia, eli konkreettisesti millaisia treenejä kannattaa käyttää tässä ikävaiheessa. Lähdetään liikkeelle. Eli toiminnan suositukset. Tässä kohtaa vielä näytän teille, että millä tavalla me tullaan esittelemään Floorball Made Simple porukan kanssa harjoitussuositukset ikäryhmittäin eri ikävaiheen joukkueille ja pelaajille. Eli ekana käytiin läpi 5-8-vuotiaat lapset. Nyt käydään tässä kohtaa läpi 9-11-vuotiaat, niin kuin tuossa käytiin jo läpi. Sen jälkeen esitellään 12-14-vuotiaat, sen jälkeen 15-17-vuotiaat ja sitten 18-20-vuotiaat. Ja siitä syystä on valittu nämä ikävaiheet, koska koetaan, että nämä on sellaisia ikävaiheita vielä, missä se pelaaminen muistuttaa näiden lasten ikien ja vuosilukujen kautta hyvin paljon toisiaan. Eli 9-11-vuotiaiden lasten pelaaminen, vaikka siinä onkin suuri ikähaitari, niin siinä on hyvin samanlaista toimintaa kentällä. Kun taas sitten kun mennään 12-14 ikävaiheen, se pelaaminen muuttuu ja se on edelleen aika samanlaista 12-14-vuotiailla se pelaaminen. Mutta mikä muuttuu joukkuepelissä, kun vertaa 9-11-vuotiaiden lasten harrastamista tuohon aikaisempaan, mikä käytiin läpi, eli 5-8-vuotiaiden lasten harrastamista. No edelleenkään mitään semmoista unelmien tikitakka, monipuolista pallohallinta, joukkuepeli, syöttöpelaamista, niin sitä ei kannata odottaa, eikä siihen oikeastaan kannata panostaa, koska sen aika on myöhemmin. Siihen kannattaa panostaa myöhemmin siinä kohtaa, kun se on kaikista olennaisinta ja helpointa oppia. Vielä meidän pitää malttaa valaa niitä peruspalikoita siihen pohjalle, jotta nuo ominaisuudet on mahdollista kehittää myöhemmin. Lapset ovat hiukan isompia ja nopeuden kehittymisen herkkyyskausi on meneillään, joten siitä syystä pelin tempo nousee itsestään. Koska tempo nousee, niin tila- ja aikavaatimus vaikeutuu, eli heillä on vähemmän tilaa ja aikaa kentällä, koska se ensimmäinen paineistaja saapuu nopeammin sinne vähän kiusaamaan pallollista. Pallottomana sun pelaajan tukeminen lisääntyy hiukan, joten mahdollisuuksia syöttää vapaalle pelaajalle aukeaa siitä syystä enemmän. Pallo alkaa vaihtaa omistajansa erityisesti leveyssuunnassa kentällä, ja se pitäisikin saada tässä kohtaa liikahtamaan erityisesti leveyssuunnassa kentällä, koska leveyssuunnassa pallon liikuttaminen nopeasti on varsinkin salibändissä todella tärkeä suorastaan niin kuin trendiasia tällä hetkellä, että se pitää saada kehittymään sinne aikuisvaiheeseen, niin lähdetään valaa siihen pikkuhiljaa pohjaa, että leveyssuunnassa pallo liikkuu. Joukkue alkaa tuottaa enemmän niitä hetkellisiä 2-1 tilanteita kentällä ja parin pelaajan yhteistyö lisääntyy. Tämä johtuu siitä, että pallollinen pelaaja, nyt kun sitä tulee vielä nopeampi ja taitavampi, se alkaa useammin päästä ohi sitä ensimmäistä puolustajasta tai ensimmäistä merkkaajasta, ja sen kautta niitä hetkellisiä 2-1 syntyy. Siihen voitat sen ekan pelaajan, meet ohi siitä, ja sitten siellä onkin ylivoimatilanne. Ja sitten se siirtyy se fokus vähän enemmän siihen pohdintaa pelaajalla, että olenko minä nyt pallollisena kaikista vaarallisin pelaaja, että pitääkö minun jatkaa itse kuljettamalla, syöttämällä tai laukomalla sitä tilannetta, vai mitä siinä tapahtuu, että onko muut pelaajat kuitenkin vaarallisempia siinä tilanteessa. Sanoin vähän väärin tuossa, eli jos pallollinen päättää itse jatkaa sitä tilannetta, niin hänhän joko jatkaa sitä itse ampumalla tai kuljettamalla, mutta nyt vähän se syöttövalinnan tekeminen alkaa korostua enemmän myös. Eli miten muut pallottomat ovat sijoittuneet
onko se minun oma kuljetus tai vetoratkaisu kaikista paras, pitääkö olla vetonappi pohjassa vai pitäisikö vielä valtaa liikuttaa syötöllä entistä vaarallisemmalle pelaajalle. Mihinkäs ominaisuuksiin kannattaa keskittyä tässä ikävaiheessa? Ensinnäkin pallollinen hyökkääjä. Edelleen pelaajan kuljettamalla ohittamista tarvitaan, ja sen pitää olla edelleenkin keskiössä tässä ikävaiheessa. Pelaaja oppii vielä entistä nopeammin siirtämään palloa erilaista mailaotteesta toiseen, viemään palloa kropasta läheltä kauas ja vaihtelemaan niiden eri mailaotteiden välillä. Käyttämään sitä työkaluna ekan puolustajan ohittamiseen. Jatkumon löytäminen pallollisena sen jälkeen, kun olet mennyt ohi pelaajasta, eli enää ei tarvitse keskittyä ihan niin paljon siihen, että miten se pelaaja menee ohi siitä ekasta merkkausta, vaan enemmän on nyt se, että mikä on se seuraava askel, mitä teet seuraavaksi, kun olet mennyt ohi sitä sun ensimmäistä puolusteesta. Eli kuljetanko lisää, ammunko vai syötänkö? Sitä kautta se jatkumo sen ekan 1-1 voittamisen jälkeen. Syöttäminen leveyssuunnassa alkaa lisääntyä, niin kuin käytiin läpi. Myöskin maalille ajamista erilaista suunnista kentällä, sitä kannattaa lähteä valaamaan tässä kohtaa jo paremmalle tasolle, varsinkin siinä, kun mennään lähemmäs niitä 11-vuotiaita, koska sitten kun lapset alkaa olla 12, 13, 14-vuotiaita, niin silloin pitää jo joukkuepelissä pystyä murtautumaan ja ajamaan itse pallolla maalia kohti eri suunnista, niin pikkuhiljaa lisätään sitä ratkaisupankkia, että pelaajat alkaa eri suunnista kentältä, erilaista kulmista kentältä ajamaan sinne maalia kohti. Syöttäminen liikkeestä lisääntyy, koska pääsee enemmän 1-1 ohi, niin silloinhan sinä olet valmiiksi liikkeessä, joten pitäisi pystyä myöskin syöttötekniikka sitä liikkeestä hallitsemaan. Ja lisätään entisestään liikkeestä ampumisen ratkaisuvalikoimaa, eli ei pelkästään vaan mietitä sitä kuljettamista ja syöttämistä ja muuta, vaan että nyt aletaan jo vähän keskittyä siihen, että minkälainen kuti sulta lähtee, kun olet mennyt ohi ekasta merkkaajasta. Eli sitä ratkaisupankkia ja osaamista laukaisuun, sitä kannattaa alkaa nyt lisäämään hiukan enemmän verrattuna niihin 5-7-vuotiaisiin. Sitten pallottomana hyökkäävä, eli kakkosroolin pelaaja. Tee leveyssuuntapeliin, ota ensimmäinen tatsi liikkeeseen ja voita omaa merkkaajas. Erityisesti silloin, kun pallollinen pelaaja on tehnyt oman työnsä, eli mennyt hänen merkkaajan ohi, niin älä sinä jää enää syöttövarjoon, vaan koita liikkua ohi omasta pelaajasta. Tossa on paljon asioita, osa on vaikeampia, osa on helpompia, mutta kattokaa sen mukaan, että millä tasolla joukkue on tässä kohtaa. Etene helpommasta vaikeampaa kohti, riippuen siitä, kuinka pitkään sun joukkue on pelannut, minkä tasoisia pelaajat on ja niin edelleen. Tilan käyttäminen harjoituksessa pysyy edelleen hyvin samanlaisena, eli pyritään käyttämään kaikki tilaa sitä harjoitushallista, ja vaikka olisi mitenkään pieni halli, mistä olette saanut treenivuoro, niin sitä ei niin kuin jäädä sille voivottelemaan, että minkä verran sulla on tilaa sillä kentällä, vaan ota kaikki ilo irti. Vaikka olisi mitenkään pieni isoäidin kammari, minnekä kaupunki on antanut vuoroja, niin siitä pystyy silti kehittämään erittäin hyvän harjoituskerran, jos ovelasti käyttää kaikki 4. Edelleen se näyttää hallitulta kaaokselta, jos treeni on mennyt oikein, ja lähes jokainen on koko ajan pallossa kiinni, tai vähintäänkin puolustamassa pallollista vastaan. Eli viitataan vähän siihen kamppailun pelaamiseen 1-1 pelaamiseen. Edelleen käytetään joko isoja toimintapisteitä, jossa kaikki lapset on aktiivisena ja kiinni pallossa, tai sitten runsaasti pieniä toimintapisteitä, mitä kautta sama asia toteutuu. Ja tuossa on vähän lajikohtaisia eroja. Lätkässä ne tykkää käyttää paljon näitä pieniä taitopisteitä ympäri hallia, ja toisissa lajeissa enemmän tuollaisia suurempia toimintapisteitä, mikä ikinä sopiikaan sinun omalle tavallasi ja joukkueelle, niin sillä kannattaa mennä. Treenien organisointi ja harjoitusten rakenne. Eli hiukan enemmän aletaan korostamaan vielä entisestään sitä 1-1 ja 2-2 pelaamista. Ja alla tarjotaan tässä vähän harjoitusrakenteita valmiina, mitä voi käyttää 2 erilaista harjoitusrakennetta. Ensimmäinen rakenne alkaa leikeillä ja peleillä, ja
samalla tavalla kuin 5-7-vuotiaassa erilaisten leikkien ja pelien kautta pystyt hyvinkin toteuttamaan niitä harjoituksen ison teeman asioita. Ensinnäkin harjoituksessa pitää olla tämän ikäisilläkin jo aina iso teema. Mitä opitaan joukkuetasolla, mitä opitaan yksilötasolla, sen pitää olla kirkas jokaisessa harjoituskerrassa. No, rakenne ykkösessä leikkien ja pelien jälkeen mennään opetuspeleihin. Mitä ihmettä ne mahtaa olla, niitä käydään kohta tarkemmin läpi tuossa. Sen jälkeen mennään taito-osioihin, eli joko taitoa toteuttaa tiettyjä valintoja 1-1 pelaamista tai sitten ihan puhasta 1-1, 2-2 kamppailua, koska kamppailupelaaminen salibändissä ihan keskeinen juttu. Ja sen jälkeen vapaasti rullaavat pelit. Rakenne 2, hiukan erilainen, leikit ja pelit jätetty pois ja mennään suoraan opetuspeleihin, vähän pidempi pätkä, sitten sama taito, jumppa ja sen jälkeen vapaasti rullaavat pelit. Sitten muistuttaisin, että meillähän on menossa tämmöinen tilaajakampanja tässä Floorball Made Simplellä ja kuvio on tosi yksinkertainen. Eli hanki 5 uutta tilaajaa tälle YouTube-kanavalle ja saat sitä kautta veloituksettoman kehittymistapaamisen allekirjoittaneen kanssa, eli Jouni Juurilan kanssa. Ja tämä pätee sekä pelaajille että coacheille. Olen näitä pitänyt, voisi sanoa ihan, että satoja tunteja uran aikana coacheille ja pelaajille. Ja nämä on todella hyviä keinoja siihen, että saat sun harjoittelusta ja kehittymistä vielä enemmän johdonmukaista, tarkoitusperäistä, määrätietoista, ja sitä kautta, kun sulla on ne omat seuraavat stepit tiedossa, niin sinä kehityt nopeammin, olit sitten coachi tai pelaaja. Kehittymistapaamissa me eka käydään läpi sinun vahvuuksia, kehityskohteita ja tavoitteita pelaajana tai valmentajana. Käydään sillä läpi keskustellen. En ole semmoinen henkilö, että voin kertoa, että nyt kun teet näin, niin tulee aina laatua, vaan niin, että käydään dialogin kautta. Keskustellaan, että mikä on sinun kokemuksesta tilanteesta, vähän pallotellaan ajatuksia ja saadaan siitä selville, että mikä on se seuraava steppi, mikä kannattaa ottaa. Ja siitä päästäänkin siihen olennaisimpaan asiaan, eli seuraavien kehittymisteppien ottamiseen pelaajana tai valmentajana. Eli mitä sinun pitää seuraavaksi kehittää, jotta pääset kohti sinun ison kuvan tavoitteita. Kuten sanoin, kehittymistä tulee määrätietoisempaa. Jos sinulla on klippejä omasta pelaamista tai ihan teknistä suorittamista, miten se pallo pysyy mukana tietyissä liikkeissä omasta harjoittelusta, niin lähetä ne mulle sosiaalisen median kanavien kautta ennen tapaamista. Lähetä ne mulle, me pääsen vähän katsomaan, että mille sillä näyttää, niin saadaan entistä paremmin sulle räätälöityä ja sulle sopiva tuosta tapaamisesta. Ja tämä on uusi juttu, mutta sanon tässä kohtaa, että jos oot lapsen vanhempi ja haluat, että sinun lapsi osallistuisi vaikka ensimmäistä kertaa elämänsä aikana tämmöiseen tapaamiseen, ja jos hän on vaikka esimerkiksi toi 9 vuotta, ja yli 9 vuotta, niin tämmöinen keskustelu voidaan ehdottomasti pitää, ja se räätälöidään sitten silleen, että se sopii siihen lapsen ikävaiheeseen. Se ei ole samanlainen 10-vuotiaalla kuin mitä se on 30-vuotiaalla. Eli se voidaan räätälöidä kyllä, mutta silleen, että lapsi saa vielä määrätietoisempaa kehittymisporkkana tulevaisuuteen. Niin jos olet lapsen vanhempi, niin kerää vanhempana ne 5 tilaajaa, ja voit sitten lapselle lahjoittaa ton pikaisen kehittymiskeskustelun ammattikoutsin kanssa. Kun olet saanut ne 5 tilaajaa kerättyä, laita mulle viestiä somessa, että hei, coachi, nyt ne on kerätty, sovitaan tapaaminen, pidetään tapaaminen ja kehityt varmasti nopeammin. Mutta takaisin videoon, eli mitä ne opetuspelit oikein ovat? Opetuspelit ovat sellaisia harjoitteita, joissa on tiettyjä rajoitteita, ohjeistuksia, sääntöjä, jotka ohjaa sen lasten toiminnan haluttuun harjoituksen teemaan liittyen. Eli ne on osittain avoimia pelejä, jossa ne pääsee vapaasti luovimaan ja tekemään omia luovia ratkaisujaan, mutta joku tietty ohjelanka ohjaa sitä ryhmän toimintaa siihen suuntaan, että oppimistavoitteet toteutuu. Eli ohjeistusten pitää olla sen verran napakkoja ja rajoitteen sen verran napakkoja, että se ohjaa sen kohti haluttua toimintaa, mutta silti se jättää sen vapauden itse ratkoa omalla yksilötaidollaan tai muulla luovuudella näitä tilanteita. Näin me saadaan
pelaajasta harjoitteessa kaikki irti, oli hän millä tasolla tahansa pelaajan. Ja toimii kaiken ikäisille lapsille. Jos mietitään, rajoite on vähän paha sana, mutta sille ei ole oikein niin kuin suomen kielessä järkevää termiä kuin restriction englanniksi, ja se voi tarkoittaa niin kuin englannin kielessä niin kuin, vähän useammassa eri merkityksessä asioita, kun Suomessa se on vähän semmoinen, miten se on, pikkusen semmoinen negatiivisen kaikuinen asia, mutta jos keksit paremman sanalle rajoite, niin anna palaa, käytä vaan. Mutta mihin rajoitteella pyritään? Eli pyritään saamaan, että ne lapset alkaa havainnoimaan haluttuja asioita kentällä, ohjataan heidän keskittyminen kohti haluttua avaininformaatiota. Hieno termi, mutta tuolla tarkoitetaan sitä, että kun pelissä on miljoona asiaa, mitä siellä pystyt havainnoimaan, paljon erilaisia valintoja ja niin edelleen, niin me ikään kuin supistetaan sen rajoitteen kautta niitä valintoja niihin muutamaan asiaan, mitkä on se avainjuttu tämän päivän harjoitteessa, ja sitä kautta saadaan heidät keskittymään ja ajattelemaan sitä rajatumpaa materiaalisalkkua, kun että olisi koko työpöytä auki siinä. Saadaan lasten yhteispeli myöskin kohti haluttua suuntaa, eli lapset ei vaan yksittäisenä pelaajana, vaan useampi pelaaja alkaa miettiä samoja juttuja. Sitä kautta he pääsevät helpommin samalle kirjan sivulle siinä harjoitteessa. Ja kaikista tärkeintä saadaan lasten pyrkimykset siihen kentällä haluttuun suuntaan toimia. Ja pyrkimys on aika tärkeä sana. Sekin on taas niin kuin englannista hienompi sana intentio. Mutta niin kuin saadaan lapset siihen, että he pyrkivät ja yrittävät toimia sillä tietyllä tavalla, joka on vähän rajattu siitä kokonaisuudesta, ei koko peli, kokonaisuus on vähän rajattu siitä, ja he pyrkii toimimaan sillä tavalla, että harjoituksen tavoite toteutuu. Sitä kautta tapahtuu hyviä asioita kentällä. Ja lapset tekevät ne valinnat siellä kentällä, mutta ohjaamme heidät poimimaan sitä olennaista avaininformaatiota siellä kentällä. Sitten seuraavaksi käydään läpi vähän, että mikä muuttuu valmentajan toiminnassa tässä ikävaiheessa. Eli pallottomia hyökkääjiä aletaan valmentaa ja coachaan pikkasen enemmän kuin aikaisemmissa ikävaiheissa. Tekevätkö lapset itsestään pelattavan leveyssuuntaan kentällä, koska puhuttiin, että pallo alkaa vaihtaa enemmän omistajaleveyssuunnassa, niin miten tehdään parempi tuki sillä kentällä? Ovatko pallottomat hyökkäät valmiita ottamaan ensimmäisen kosketuksen? Mikä on vartalon suunta? Tuleeko selkeä pyyntö? Onko pelaaja pyytämässä vapaaseen tilaan? Valmistellaan pallollisia pelaajia ajattelemaan jo seuraavia siirtoja siellä kentällä. Eli ei pelkästään tätä, mikä tapahtuu just ja nyt tällä sekunnilla, vaan mitä tapahtuu sen jälkeen. Parhaat 9-11-vuotiaat, ketkä on tässä kohtaa niin kuin mennyt eteenpäin kehityksen eniten, niin ne pystyy ajattelemaan jo, niin kuin kaikki muutkin pallopelien pelaajat, ne pystyy ajattelemaan vähän enemmän etukäteen sitä peliä ja etupeltoon, niin pyritään sitä valmiutta lähteä korostamaan, että kaikki pystyisi siinä ryhmässä ajattelemaan vähän tätä siirtoa eteenpäin. Eli kysymyksiä. Mitä teet seuraavaksi, kun olet päässyt ekan puolustajan ohi? Missä joukkuekaverisi ovat tällä hetkellä, mihin ne on liikkumassa ja kuka on suurin uhka silloin, kun sä oot päässyt sen ekan merkkajan ohi? Mitä tapahtuu sen jälkeen, kun oot päässyt sen ekan merkkajan ohi? Ohjeistuksessa keskitytään enemmän ohituksen jälkeiseen jatkumoon. Eli miten se tilanne jatkuu, kun sä oot painellut sen ekan merkkajan ohi? Tuleeko sitä leveyden syöttösuuntaa sinne kenttään? Syötetäänkö leveyteen? Ja ajatellaanko sitä seuraavaa ratkaisua jo ennen kuin saadaan pallo? Asioita, mitä edelleen syytä skipata näin pieniä juniorita valmentaessa. Eli ohjataan pallottomia pelaajia juoksentelemaan liikaa kentällä ympäriinsä. Eli silleen niin kuin maalaisjärjellä mieluummin 2 oikea-aikaista tukiliikettä kentällä vaihdon aikana kuin 7 täysin väärällä ajoituksella. Eli vähemmän on enemmän niissä pallottomissa liikkeissä. Jos ne tulee oikeisiin tiloihin oikeaan aikaan, niin vähempi on parempi. Valmennetaan liikaa joukkuepelitason toimintaa, eli ei pysty vieläkään ne kaikki pelaajat, pelaako ne 3-3-4-4, niin ei ne vieläkään saa sitä palloa liikkumaan 17 syöttöä peräkkäin omille. Tai jos saa, niin sitten ne muut avainominaisuudet vähän kärsii siinä pelissä.
Eli maltetaan hioa niitä peruspalikoita pelaajan kuljettamalla ohittamiseen ja sen jälkeen se jatkuu. Sitten jos vähennetään harjoituksen pallossa vietettyä aikaa vaan sen takia, että nämä on nyt 9-11-vuotiaita, että joo, nyt täytyy valmistautua siihen joukkuepeliin ja ison kuvan taktiikkaa, bla bla bla, niin se on omiaan viemään näiden kehitystä väärille jengoille tässä kohtaa, niin edelleen paljon aikaa pallossa. Jos taas vedetään sitten niin kuin överiksi tuonne toiseen päähän, että nyt luetaan tämä hieno dia-esitys niin kuin tosi tarkkaan ja pelkästään vaan kuljetellaan ja syötellään, ohitellaan pelaajaa, mutta sitten ei kehitetä sitä laukausta ollenkaan. Niin sitten käy silleen, että kun pelaajat on 12-vuotiaita, niin joo, sulla on pelaajia, jotka pääsee kuljettamalla ohi ja saa vähän syötettyä, mutta sitten laukaus ei lähde kyllä nimeksikään. Se on vaan raju sanoa ääni, mutta silleen siinä käy. Niin kannattaa edelleen, ne on jo niin isoja, että ne alkaa päästä pallolla ohi sitä ekasta merkkaajasta, niin tankataan lisää tavaraa, ratkaisuvalikoimaa, miten pystyt ampumaan sillä kentällä ja viimeistelemään tilanteesta. Rannaria juoksusta, näpylaukasta juoksusta, kanttia juoksusta ja insweeperiä, niin sitä kannattaa vaan tankata lisää. Sitten jos torutaan liikaa, että miten suoritus onnistuu, että nyt lähdit ohittamaan omaa pelaajaa kuljettamalla, mutta menetit pallon, tuli maali omiin, niin sillä ei ole mitään väliä tässä kohtaa. Yrittämisen taso, että kuinka kovasti lapsi yrittää ja nouseeko hän ylös epäonnistumisen jälkeen, lähtee taas yrittämään, niin se on se kaikista tärkeä asia. Eli jos yrityksen taso on 100% ja lapsi nauttii sen tekemistä, silti vaikka tulisikin takaiskuja, pallon menetyksiä, niin sillä ei ole mitään väliä tässä ikävaiheessa. Tekikö se lapsi virheen vai onnistuko se? Onnistumista vahvistetaan, positiivinen vahvistaminen siinä kohtaa, mutta jos se epäonnistuu, niin yritä. Jos yrittäminen on 100%, niin kaikki menee hienosti. Mitä voi pitää edelleen harjoitevalinnossa samana? Niin tuossa on kuvassa vasemmalla puolella ne täysin samat harjoitteet, mitä käytiin läpi edellisessä osiossa, eli 5-7-vuotiaita valmentaessa, niin noi pienet taitoalueet, hipat ja leikit voi pitää edelleen täysin saman. Jos alueita vähän pienentää, lisää riistäjiä sinne isomman määrän, tai muuten vaan nostaa sitä vauhtia, millä tehdään noita harjoitteita, niin näillä sinä pystyt edelleen tekemään hyvää alkulämmittelyä vaikka 18-vuotiaille. Eli ihan täysin voit käyttää niitä samoja juttuja edelleen, jos vähän mukautat siihen pelaajien taitotasoon niitä harjoitteita. Sitten päästään näihin opetuspeleihin, eli nämä on minun lempparijuttu valmentajana. Nämä on kaikista tehokkain keino minun mielestä, millä pelaajien niitä pyrkimyksiä, eli hienommalla sanalla intentioita, saadaan viety sinne oikeaan suuntaan. Ekana meillä on leveyspeli, eli 3-3 peli, jossa on syötettävä kerran leveyteen pallon voitettua ja saat sitä kautta hyökkäysvuoron. Eli kenttä, jos jaetaan tuosta puolesta välistä poikki, keskilinja tosta noin, en tiedä näkyykö tämä hiirenliike, mutta tosta noin, keskeltä poikki, niin silloin täytyy syöttää ennen keskiviivaa. Eli pelaaja voi, jos se on just tuossa oikealla kaistalla, niin kuin tuossa kuvassa, niin jos hän syöttää ennen keskilinjaa sen pallon sinne leveyspuolelle, toiselle puolen, niin sen jälkeen saa hyökkäysvuoron. Jos pelaaja kuljettaa liian pitkälle tohon, että se tulee omalta puoleltaan toiselle puolelle metrin päähän pojottamaan ja syöttää siitä metrin syötön, niin sitä ei lasketa. Pallon pitää vaihtaa puoliskolta toiselle syötöllä suuntaan, sen jälkeen täysin vapaa murtautuminen. Ei mitään rajoituksia, suoraan maaliin kohti. Ja jos toinen joukkue pääsee palloon käsiksi, niin heidän pitää taas syöttää kentän leveyteen ja saa hyökätä vapaasti. Eli muuten täysin vapaa peli. Ja ei ole mitään merkitystä, että mihin kohtaan leveyttä se syöttö pelataan. Kunhan se menee toiselle puoliskolle, pelaaja voi olla vaikka ihan tuossa samalla tasolla niin kuin tuossa kuvassa, ihan samalla korkeudella kuin se pelaaja, joka syöttää hänelle, tai sitten hän voi olla vaikka ihan tuolla kulmapisteellä. Ei mitään väliä, kunhan löytää vaan tilan sieltä leveydestä ja löytää syötön siitä. Erinomainen harjoite. Täysin sama peli kuin edellinen, mutta tämä on 3-3+1. Tätä ei tietenkään kannata kertoa niille lapsille, että 3-3+1, koska sitten ne rupeaa miettimään siellä, että kun opettaja sanoo, että 2 × 2 on... Joo, oli huono vitsi, pitää ehkä editoittua pois, mutta tämä on jokeripeli käytännössä. Eli
muuten täysin sama kuin edellinen, mutta pallollisella joukkueella on aina yksi jokeripelaaja, eli yksi ekstra pelaaja mukana. Jos pallo vaihtaa omistajaa ja toinen joukkue pääsee palloon, jokeri siirtyy taas sen pallollisen joukkueen puolelle, eli sillä ei ole mitään puolustusroolia, se on aina pallollisen joukkueen puolella. Ja edelleen se joukkue, joka on pallossa, niin teidän on syötettävä kentän leveyteen sen kentän poikkilinjan yli, keskilinjan yli, ja sen jälkeen saatte hyökkäysvuoron. Mikä tässä vähän muuttuu on se, että jos haluat panostaa vähän enemmän siihen, että mitenkä se pelaaja, joka saa sen pallon tuonne leveyteen, löytää syötöllä niitä vapaita pelaajia, niin tämähän on omiaan siihen, koska yksi pelaaja on väkisinkin vapaa tossa. Koska siellä on ylivoimatilanne, niin väkisinkin joku on vapaa, niin se seuraavien syöttövaihtoehtojen skannaaminen on helpompaa tämän harjoitteen kautta. Eli jos haluat panostaa siihen jatkumohetken, kun pelaaja saa pallon haltuun, miten se tuottaa jatkuman, tämä helpottaa sitä, koska joku on vapaa. Tämäkin on erinomainen harjoite ja suosittelen kaikkia tämän ikävaiheen joukkoita käyttämään tätä, eli puolustajan ohittamisen peli. Kuinka saat lähes täysin pelin kautta kehitettyä sitä omasta pelaajasta ohimenemisen ominaisuutta, niin se on just tämä harjoite. Eli täysin sama 2 maalin lentävä tai sitten pillistä vihellyttyjen vaihtojen kautta pelattava lähtöpeli, mutta anyway, 3-3, 2 maaliin, mutta hyökkäysvuoron saat sillä, että sun pitää pallollisena mennä ohi yhdestä pelaajasta. Ja sitä kautta hyökkäysvuoro täysin vapaa hyökkää. Joukkue voi syötellä vapaasti ennen kuin se ohitus tapahtuu, mutta se syöttäminen ei ole oikotie, että pääsette suoraan eteneen maaliin päin, vaan yhden pelaajan on ohitettava kuljettamalla, haastamalla, harhauttamalla, mitä vaan. Oma pelaajansa ja sen jälkeen saa hyökkäysvuoro. Ja jos toinen joukkue pääsee palloon, niin täysin sama juttu pitää tehdä. Kuljettamalla pitää ohittaa oma pelaaja ennen hyökkäysvuoroa. Sitten taas tämä sama 3-3+1, 2x2 on 7 peli. Taas kerran huono vitsi. Nämä pitää lopettaa nämä vitsit, kun tämä ei lähde mulla tämä stand-up-komiikka. Mutta anyway, 3-3 jokeripeli. Mutta puolustaja pitää ohittaa kuljettamalla. Täysin sama rajoite kuin edellisessä 3-3, mutta sulla on nyt yksi ekstra pelaaja, vähän helpottaa kuka tahansa niistä 3, ketkä on hyökkäävän joukkueen puolella, tai sitten se jokeripelaaja menee kuljettamalla ohi yhdestä pelaajasta, jonka jälkeen sun joukkue saa hyökätä. Jos toinen joukkue saa pallon, heidän pitää taas kuljettamalla ohittaa omaa pelaaja, ja sitä kautta saa hyökkäysvuoro. Ja jälleen kerran, koska tässä on yksi vapaa pelaaja, niin se jatkumo on vähän helpompi. Koska siellä on yksi vapaa pelaaja, niin se helpottaa syöttämistä sekä maalipaikan tuottamista. 3-3, 1 maalin peli, katukoris, old but gold. Jokainen on varmasti nuorena joskus pelannut jotain tämän tyylisiä pelejä, niin koska lapset ei pelaa enää nykyisin pihapelejä yhtä paljon, niin saadaan tätä kautta se pihapeli vähän niin kuin katukoris elämään ja pysymään virkeänä. Eli 3-3 maali eessä. Veskari heittää pallon jompaan kumpaan kulmaan, jonneka pelaajat lähtee sitten juoksemaan kilpaa. Joukkue, joka voittaa pallon, saa hyökkäysvuoron pelaamalla pallon sinne siniviivaan alueelle, joka on rajattu tötsillä, niin kuin tuossakin kuvassa. Ja kannattaa rajata se vaan 2 tötsillä, että ei pistä miljoonaa tötsää tuohon väliin, koska ne vaan häiritsee sitä syöttämistä ja muuta pelaamista. 2 tötsää riittää vallan mainiosti. Sinne siniviivaan voi mennä joko syöttämällä, eli palloton hakee sen päätylinjan taakse, syöttö sinne, tai sitten pelaaja kuljettaa itse sinne. Kun olet mennyt sen siniviivan tai päätyviivan taakse, niin sen jälkeen sun joukkue saa hyökätä täysin vapaasti. Jos joukkue saa pallonriiston, täysin sama rumpa uudestaan, pitää päästä siniviivan kuljettaen tai syöttäen. Ja voit pelata tätä joko lentopelinä, että pelaajat vaihtelee lennosta, vaihtopenkki, vaikka tuolla päätyviivan takana, tai sitten luonnollisesti tuolla laidoissa, laidan toisella puolella, niin kuin pelissäkin. Mutta semmoinen avainpointti, miksi tämä on hyvä harjoite näihin teemoihin, mitä kuvattiin, niin aika usein kuitenkin, vaikka joukkue saa sen hyökkäysvuoron, kuvitellaan, että se on syöttänyt tuonne viivaan, niin kuin tuossa kuvassa on selkeästi joku pyytänyt sinne, niin sulla on siltikin aika usein se merkkaaja sen sun edessä. Eli sulle syntyy se 1-1 tilanne, missä on aika paljon neliöitä sen puolustavan pelaajan ympärillä.
Ja pelaaja, joka saa sen hyökkäysvuoron joukkueelleen, sillä on silmät maalia ja sitä puolustajaa kohti. Eli syntyy niitä aiheita, mistä pääset kuljettaen ohittaa omaa pelaajaa ja mistä pääset syöttämään vaikka sinne leveyssuuntaan. Eli voit tätäkin harjoittaa muotoilla aika ketterästi ja taitavasti harjoituksen tavoitteisiin. Sitten laidasta sisään peli voi kutsua myöskin kulmapelinä. Eli veskari heittää taas pallon sinne kulmaan ja joukkue lähtee sprinttaamaan pallon perään. Kun joukkue voittaa pallon sille kulmassa, niin se ei vielä takaa hyökkäysvuoroa, vaan hyökkäysvuoron saat sillä, että haastat ohi omasta merkkaajasta. Kun olet päässyt selvästi ohi omasta merkkaajasta sen etupuolelle maaliin kohti, niin täysin vapaasti maalia päin. Antaa palaa. Jos joukkue saa pallon riiston, sama juttu. Käännä silmät kenttää kohti, painelle pallolla ohi omasta merkkaajasta ja taas syntyy hyökkäysvuoro. Ja tämä harjoite tuottaa enemmän niitä maalille ajamisen tilanteita eri kulmista, ja koska usein se eka pallo heitetään tuonne laitaan, niin tämä korostaa enemmän niitä pienemmissä neliöissä tapahtuvia haastamistilanteita. Eli kun puolustaja saa ajettua sen pallon sinne laitaan, niin kulmasta, päädystä, laidan vierestä maalia kohti oman merkkaajan voittaminen. Eli tilan ja ajan vaatimus vähän muuttuu, kun käyttää tämän tyylistä peliä versus niihin edellisiin, mitä käytiin läpi. 3-3 leveyspeli ja kentällä on otettu 4 tämmöistä aluetta. Tässä harjoitteessa on aika paljon haastavampi setup, eli niin kuin tämä on vaikeampi pistää pystyyn, niin kannattaa tehdä sillä tavalla, että kun coachi selittää harjoitetta pelaajille, niin sillä välin muut aikuiset on sillä kasaamassa rataa, niin saatte sitä kautta rullaamaan nopeasti. Jos siinä ensin selitetään pelaajille harjoite ja sitten lähdetään yhdessä vähän poimimaan tötsiä ja marjoja ja sieniä sieltä kentältä, niin silloin tämä on aika hidas pistää pystyyn. Mutta anyway, 2 maalia, lentävä, täysin vapaa 3-3 peli pienellä rajoitteella. Eli kun pelataan 3-3 vastaan ja on 4 aluetta, niin pelaajat ei saa sijoittua samalle alueelle. Ja edelleen, jos haluaa rajoittaa vielä lisää, niin pitää syöttää leveyteen alueelta toiselle, jonka jälkeen saa hyökätä täysin vapaasti. Niin tämä ohjaa siihen, että jos teillä on ongelmaa siinä, että koko joukkue tulee vähän niin kuin yhteen nippuun, niin kuin usein tässä ikävaiheessa vielä tulee, että kaikki pelaajat on siinä metrin päässä tukemassa toisia, niin näin saat venytetty niitä pelaajia vähän kauemmas toisistaan. Ja jos ne päättää pelata syötön toiselle, niin se menee todennäköisesti avoimempaan tilaan, jossa pelaaja ei ole merkattu. Ja jälleen kerran joko lentopeli tai lyhyet vaihdot. Sitten on tämmöinen, tämä on vähän hankalampi saada liikkeelle, mutta erittäin hyvä harjoite myöskin. Kannattaa käyttää. Tässä on vaan aika vähän pelaajia aktiivisena samaan aikaan. 4 tai 5 pelaajaa aktiivisena samaan aikaan. Niin tämä kannattaa tehdä 2 kaistalla sille, että sulla on 2 maalia käytössä koko ajan. Kuvassa on vain 1, mutta kannattaa laittaa 2 maalia. Ja sitten kenties toiselle puolen kenttää jotain toimintaa, missä useampi lapsi on enemmän pallossa. Eli aina pitää miettiä sitä, että mitenkä saadaan tuotettua harjoitteita, missä toteutuu se tilanne vähän paremmin, koska 5-7-vuotiaissa vielä ei ihan niin paljon mietitty ne tilanteita, kunhan ollaan vaan pallossa. Mutta tässä sen pitää liittyä jo vähän enemmän siihen, että mitä haetaan joukkuepelissä. Niin kannattaa käyttää toisella puolen kenttää sellaisia harjoitteita, missä simuloituu ne tilanteet vähän paremmin. Niissä usein tulee vähän sitä palloaikaa ja toistoa vähemmän. Niin sitten sinne toiselle puolen kenttään jotain toimintaa, missä ne taas saa viettää enemmän aikaa pallossa. Mutta anyway, tähän harjoitteeseen 2-2 tilanne, jossa tulee vielä toinenkin tilanne 2-2 samoilla pelaajilla kaupan päällä. 1 väri koko ajan hyökkävä joukkue, toinen väri koko ajan puolustava joukkue. Hyökkävä joukkue lähtee liikkeelle tuolta viivasta, niin kuin kuvassakin näkyy, ja hyökkävällä joukkueella ensimmäinen jonossa aloittaa pallon kanssa, mutta siellä on myös toinen pelaaja, jonon 2. pelaaja, jolla on myöskin pallo. Häntä tarvitaan sen ekan tilanteen jälkeen. Eli sieltä lähdetään ekana viivasta haastaen maalia kohti, ja siinä on 1-1 tilanne. Sulla on apuna myös tukipelaaja syvässä, jossa on myös 1-1 tilanne kiinni. Eli näin syntyy 2-2. Kuljettaen viivasta maaliin päin, ja sieltä joko oma ratkaisu tai syöttö joukkuekaverille. Jos pallo menee alueen yli maaliin tai puolustaja koskee palloon, niin sen jälkeen se toinen pelaaja sieltä
viivasta, mistä hyökkäys lähti, pelaa pallon jommalle kummalle noista hyökkävistä pelaajista, ja tulee toinen 2 vastaan nopea maalinteko murtautu. Ja jälleen kerran, jos pallo menee maaliin, puolustaja pääsee palloon, tai pallo menee pelialueen yli, niin sen jälkeen sitten tilanne päättyy ja lähtee uusi tilanne. Joukkueiden roolit pysyy samana, eli hyökkäävä joukkue hyökkää, puolustava puolustaa, mutta vaihdetaan pelaajia välissä. Ja toistetaan niin kauan, että se joukkue saa toistoja ja kokemuksia siitä roolista, missä se aloitti, ja sen jälkeen vaihdetaan rooliin. Eli tuossa kohtaa, niin kuin kuvassa esitetään, niin sininen menee puolustavaksi ja musta tulee hyökkääväksi. Sitten hyvin perinteinen harjoite, ja näitä kannattaa myöskin käyttää tällaisia, missä roolit vaihtuvat. Tässä on vielä vähemmän pelaajia aktiivisena samaan aikaan, eli vain 3 pelaajaa omalla puoliskollaan, niin korostuu se, että kannattaa toiselle puolen kenttää kehittää jotain, missä tulee enemmän tatseja. Mutta leveyteen pallon haltuunottamisen harjoite. Syöttävät pelaajat on tuolla keskellä, eli aika lähellä keskiviivaa, tai siniviivan keskellä, miten teetkään, ja alue on rajattu keskeltä poikki. Oikealla puolella on yksi kaista, joka on toiminnassa aktiivinen, ja vasemmalla on toinen kaista, joka on aktiivinen. Ja ne ei liity toisiinsa, pelaajat kiertää sillä omalla puolella tietyn ajan, kunnes vaihdetaan sitten puolia yhteisesti. Joka tapauksessa pallot tuolla keskellä, leveydestä tukipelaaja hakee vähän alemmas tuonne kenttään. Kentän leveyteen tekee itsensä pelattavaksi ja saa siihen syötön. Kun hän vastauttaa syötön, hän lähtee painelemaan pallon kanssa maalia kohti, molemmilla puolilla omat maalit, niin hyökätään. Kun hän lähtee kuljettaa sinne maaliin päin, häneen iskee 1 vastaan 1 paine, josta pitää päästä ohi ja sen jälkeen maalinteko. Jos pallo menee maaliin pelialueen ulkopuolelle tai puolustaja katkoo sen, niin se tilanne päättyy siihen ja sen jälkeen paikat vaihtuvat tuolla tavalla niin kuin tuossa harjoituksen kuvauksessa on alimpana kuvattu. Ja tosiaan tehdään samalla kenttäpuoliskolla niin kauan, että tulee toistoja siltä puolelta. Sitten vaihdetaan puolia jossakin kohtaa yhteisesti, jotta tulee myöskin eri puolelta ja eri kätisyydeltä kokemuksia siitä ohittamisen laukaisutilanteesta. Maalille ajaminen ja näpylaukaus, tämä on taas old but gold, mutta vähän tehostettu versio siitä. Eli tehdään 2 kaistalla omassa kenttäpäädyssä ja otetaan vähän havaintomotoriikkaa, eli tämmöistä psykokineettistä harjoittelua pikkasen mukaan tähän. Ja se tulee sitä kautta, että siellä on pareittain tehdään töitä ja sijoitutaan niin, että hyökkävä lähtee laidasta liikkeelle, nenää maalia kohti, mutta puolustava lähtee liikkeelle niin, että selkä on maalille. Puolustava lähtee sisäpuolelta, eli keskeltä liikkeelle. Hyökkäävä, eli hän, joka lähtee laidasta, saa valita vapaasti, milloin hän lähtee liikkeelle, mutta kun puolustava pelaaja kuulee, että ensimmäinen askel narahtaa sieltä, sitten hän saa kääntyä ja lähteä takapaineistamaan. Takapaineinen 1 vastaan 1 tilanne, ja laitoin tuohon, että näpylaukauksella viimeistellään vain esimerkiksi tuohon, että sitä voidaan sitä laukaisutapaa säädellä ja rajoittaa, mutta näpylaukaus juoksusta, nopea rannari juoksusta, aika luonnollinen tuon tyylisen tilanteeseen. Voit myös ottaa ihan sitä perusrannaria, sweeper shotti vai mikä se on lontooksi, että ladataan pallo taakse ja ammutaan sitä rannari, niin voit muuttaa sitä, että miten sitä viimeistellään erilaisilla rajoitteilla. Eli tässä on vain yksi tapa esitetty, miten voit tästä ihan perus ikivanhasta harjoitteesta muokata kuitenkin rajoitteiden kautta sellaisen, että tietyt tekniset ominaisuudet toteutuvat. Laidasta maalille päin 1 vastaan 1 ja keskustaan murtautuminen. Näytän tämän vaan sen takia, että pystyt sillä, että mistä kulmasta se pakki lähtee tulemaan ja miten se lähtee lähestymään, niin sillä voit muuttaa aika paljon sitä, että minkälainen se tilanne on 1-1. Eli tässä versiossa puolustaja lähtee tuosta vähän alempaa, mutta laidasta liikkeelle. Puolustavalle ohje, lähde ottamaan sitä keskustan linjaa pois ja ajamaan se hyökkääjä tuonne kohti pienempiä neliöitä. Hyökkäävä ohje päinvastainen. Ajaa suoraan keskustaan, suoraan maalia päin ja koeta ampua rannaria tai kanttilaukasta liikkeestä. Kun pakki pääsee palloon, niin jälleen kerran tilanne katkee siihen ja
Pelaajat vaihtaa paikkoja ja uudet lähtee liikkeelle. Hyvin perus, mutta opettaa siihen, että puolustava ohjaa pallollista isoilta vesiltä kohti pienempiä vesiä ja hyökkäjälle menee sinne isoille vesille. Älä mene sinne pikkupuroon, mikä menee sillä kulmaa kohti, vaan mene sinne isolle valtamerelle, mikä on siellä keskellä kenttää. Ja sitten key takeaways. En tästäkään keksinyt mitään suomenkielistä hyvää termiä, mutta kuitenkin, mitä tästä esityksestä kannattaa ottaa mukaan? Eli harjoitukset muuttuu vähän enemmän tässä ikävaiheessa loistavia pelitilanteilta tuntuvia harjoitteita. Nyt ei tullut suomen kieltä, mutta niin kuin pyrit tuottamaan sinne harjoitteita, mitkä tuottaa pelitilanteita loistavasti. Ja peliä simuloivia harjoitteita mahdollisimman paljon. Coachina hae eka itsellesi mielikuvaa, että mitä tilannetta haluat simuloida siinä joukkuepelissä, eli miten se yhteispeli siinä lähtee rullaamaan. Erityisesti, koska nämä on niin pieniä junnuja edelleen, niin ei koko kollektiivin taso, että kaikki pelaajat mitä tekee, vaan mitä ne muutama pelaaja tekee yhteistyössä sillä kentällä. Ja sitten vielä hae mielikuva siitä, että miten haluat yksilöiden toimivan tässä tilanteessa, ja sen toiminnan ja valintojen kautta muovaat niitä hyviä harjoitteita, jotka simuloi pelitilanne. Sekä sitten räätälöit ohjeistusta siihen, että miten ne alkaa toimimaan sillä tavalla, mitä me odotetaan. Käydä kaikkia erilaisia harjoitetyylejä, leikkejä, pelejä, näitä opetuspelejä, mitä käytiin tänään läpi tässä, taitoharjoitteita, 1-1, 2-2 kamppailuja sekä vapaita pelejä. Sekä vaihtele sääntöjä ja rajoitteita aika ajoin niin, että pelaajille tulee vaihtelua, se tuntuu uudelta freesiltä, vähän eri näkökulma, mutta kuitenkin, vaikka ne rajoitteet ja säännöt pikkasen muuttuu ja elää, niin pyrit tähtäämään johdonmukaisesti siihen samaan isoon oppimisteemaan, mitä tänä päivänä haetaan. Ja hei, kiitos kun katsoit tämänkin videon, tuli aika pitkä. Kiitoksia maltista, puhun vähän pitkästi, mutta jos tarvit mitään vaan vinkkejä tai ajatuksen vaihtoa valmentamisen salibändissä tai muissa pallopeleissä, niin ota milloin vaan yhteyttä mun somekanavien kautta. Tämä kanava kannattaa tilata, niin pysyt aina kärryllä siitä, kun tulee uutta matskua tänne YouTube-kanavalle. Ja kannattaa laittaa tämä hyvää kiertämään. Mä haluan, että tämä tieto leviää vielä entistä enemmän suomalaisessa valmennuksessa, niin pyydä kollegaa tai vaikka naapuriakin tilaamaan, niin hekin pysyy kärryillä, mitä valmentamisessa tapahtuu. Ja seuraa meitä Instagramissa, me löydetään myös sieltä, niin sieltä kans tiedät aina, kun uutta matskua ilmestyy. Elikkä @floorballmadesimple tai sitten meikän oma Instagrami ja myöskin Facebookissa saa laittaa kaveripyyntöä tulee, niin tiedät myöskin, mitä sillä saralla tapahtuu. Hei, kiitos paljon kun katsoit ja tsemppiä reeneihin.